vapaita liigan luvalla. Ilta-Sanomat uutisoi maanantaina Vennervirran perheen Jasse vauvasta. Keskosena joulun alla syntynyt lapsi lakkasi hengittämästä. Jasu-isä antoi tekohengitystä ja sankarillinen toiminta pelasti lapsen. Äiti Elina kertoi, että poika oli saanut nimensä IFK-hyökkääjä Jasse Ikosen mukaan, joten kahden lapsen isä Ikonen itsekin liikuttui tarinasta ja päätti huomioida tämän herkän tarinan. Ja tästä syystä pelaa sitten erikoispaidalla tämän ensimmäisen erän, jonka hän sitten aikoo tämän ottelun jälkeen lahjoittaa Vennervirran perheelle, joten kaiken kaikkiaan koskettava hieno tarina.